tuolla Hämeenlinnassa ja kävi semmoinen pikkuinen hassunen keissi, että me oltiin menossa Lil Pumpin keikalle, kun sillä kesällä peruuntui, tai se perui sen Blockfest-keikan. Ja nyt se oli korvaava keikka Helsingissä tänään. Ensin se piti olla 9. päivä, mutta se siirtyi sieltä Black Boxista Helsingin jäähallilta niin Sirkukseen. Ja nyt oltiin onnibussissa tuossa menossa Helsinkiin just. Ja sitten tulee, mä katson Facebookia, itse asiassa Mauton laittaa mulle viesti ensin, että Lil Pumpin keikka on peruttu. Mä olin silleen, häh, mikä vitun pränkki tämä nyt on. Mutta sitten sit mä menen katsoin sitä Facebook-eventtiä, niin se oli hirveä kuhina saatana siitä. Kai rahat palautetaan ja muuta, mutta siis Lil Pumpi on vissiin pidätetty Ruotsissa, koska se on tehnyt jotain, se on ehdonalaisessa tällä hetkellä. Ja Ruotsissa sit oli pidätetty se, joten se keikka on sitten peruttu. Joten tää on ihan kiva. Me seikkaillaan saatana tällä hetkellä jossain Hämeenlinnassa vittu. Kun ei viittitty mennä Helsinkiin saakka. Turhaa, kun sitä saatana Helsinkiin saakka menen bussilla, kun ei siellä oo enää mitään, kun oli se keikkakin peruntu. Niin, mennyt seikkaillaan täällä Hämeenlinnassa vittu kotiin. Voi vittu, mikä keissi oikeesti. Ja muuten emme enää yhdellekään Lil Pumpi keikalle mitkään, mikä on Suomessa. Se on niinku ihan varma juttu. Nyt ollaan Hämeenlinnassa ja tästä suunnistetaan kotia. Koska tosiaan Lil Pumpi oli pidätetty Ruotsissa. Niin sen takia ei oo keikkaa nyt sitten. Kaikille siis tosiaan infox, mulla tuli tosi paljon direviestejä, että mistä sä tiedät, että se on pidätetty, niin se on tehnyt IG-liveä vissiin päivällä tai nyt illalla Ruotsista poliisiautosta, että se on pidätetty. Ei voi niinku oikeesti enempää perseelle mennä. YouTube vittuilee, kaiken lisäksi Lil Pumpi peruu keikkansa, kun se pidätetään. Ja sitten kun yrittää mennä junalla kotiin, niin vittu sekin myöhästyy. Mulla ei ole mitään vitun ilmettä. Me ollaan Hämeenlinnassa ottamassa junaa. Ja tää on nyt 3 kertaa jo myöhästynyt tää vitun, tai niinku lykkääntynyt toi aika vaan eteenpäin. Vittu, mä istun varmaan huomenakin vielä täällä. Siis tossa ensin oli 20.56, sitten 21.02, 21.08 ja nyt on 21.20. Nyt ollaan takas Tampereella ja tosiaan pakko vielä tähän videoon sanoa, että tässä kohtaa ei oo tosiaankaan tarvitsisi syyttää niin kuin järjestäjää, koska eihän tää sen vika oo, vaan sen artistin. Koska artisti on itse ottanut ne ongelmat tai tehnyt ne ongelmat ja sen takia se pidätettiin. Mutta vittu, pääsee vihdoin kotiin.